niin, terve. Nyt me otetaan tällainen 3-minuuttinen Beyblade-video ja tästä on eka vähän hermostuttavaa. Muokan nyt näitä ihan itse, ihan omanlaisiksi, että ei näitä ole. Siis näitä ei kuten myynyt tällaisia kuin kaupassa, joten ihan sama. Niin, ja ensimmäisenä me laitetaan vaikka riviin nämä. Ja jos tässä jaksossa ei pysty tehdään ensin, sitten tehdään toinenkin jatko-osa. No voi vitsi, nyt pitää laittaa yksi pois. No tää. Koska mä oon mun Eldragon tällainen. No niin. Voi vitsi. Ja no niin, katsotaan kumpi voittaa. Eldrago vai no itse nyt toi Lisko. Ja en muista enää mikä sen nimi oli. Ja no ihan huikset, ei nyt. No niin ja joo, Eldrago voitti. Ja tämän videon idea on olla 4 minuuttia. Tai se teki 3 ihan sama. Nyt katsotaan tää jatko. Teet tällaisen tempun. Ei huvita. Op, lamarpee. No nyt. Joskus käy näin, mutta mä jaksan tänne koko aikaa uudestaan. Koska video ei kuva 3 minuuttia. Otan sitten 3. jakson, mutta myöhemmin. Ehkä huomenna tai ylihuomenna. Jompikumpi. Joko huomenna tai ylihuomenna. Noniin. Noniin, katsotaan kumpi sitten voittaa. Antaa mennä. Ja toi Eldrago on tosi hyvä, että osaat eikä ihmiset, jos se voittaa niin paljon. Mut sitten parhain, se ei olekaan parhain. Se onkin arvotus. Ja vielä tää matsi, niin sitten lopetetaan. Pitää kerätä tehdä kaikki. Joo, ensi jaksossa hoidetaan nää loput. Eldrago voitti nää 3, joten se on moro. Moro!